Sitten se, mikä on ihan mielenkiintoista, että tämä Rigvedan koko niin kuin kokonaisuus on hyvin, oikeasti niin kuin hyvin paljon samankaltainen kuin nykyisen Iranin alueen Aavesta-kirja, eli tämä Zarathustralaisuuden pääteos Aavesta. Ja siellä se heidän pääjumalansa Ahura Mazda ja sitten niin kuin tavallaan yhtenevyydet Indran ja Agnin tekosten kanssa ihan niin kuin häikäisevän samankaltaisia. Eli on nähtävissä, kun jäljitetään sitä, että mistä mahdollisesti nämä vaikutteet on tullut, niin voimakkaasti Zarathustralaisuuden saman ajan tekstit. Eli näyttäisi, että sieltä Indo, mitä myöhemmin on niin kuin alettu nimittää indoarialaisiksi, mutta sieltä nykyisen Lähi-idän alueelta on tullut selvästi vaikutteita ja materiaalia. Tämähän ei sovi siis intialaisten korville sitten kuultavaksi ollenkaan. He ei niin kuin millään tavalla halua kuulla tällaista spekulaatiota, että tämä ei olisi alkuperäistä Induslaakson tavaraa. Kieli on vaikeaa, sitä on oikeasti rehellisesti sanoen hankala ymmärtää ja lukea. Kyllä sä siitä jotain ymmärrät, mutta ei se symboliikka tavoitu enää totaalisesti meidän ajalle. Spekuloida voidaan, mutta ei me voida koskaan tietää täsmälleen, että mitä siellä on ollut. Se on tämä 3x8 riviä Gayatri-mitta, 3x800 vuotta Gayatri-mitta, tai sitten se on tämä Tristub-mitta, mikä on 4x11 vuotta. Ja suurin osa näistä Rigveda-kirjan teksteistä on kirjoitettu tähän muotoon. Ja siellä tulee isoja käsitteitä, jotka sitten myöhemmin joko on läsnä hindulaisuudessa ja jopa joogassa saakka, tai sitten on kadonneet matkan varrelle. Rigvedan esittelemiä isompia käsitteitä on nimenomaan tämä aatma, joka viittaa itseen ja sieluun, mutta myös vedisissä teksteissä siis ruumiiseen, ja tämä sekoittaa välillä ihmisiä, että aatma on myös yhtä kuin ruumis ja sielu, koska nehän saattaa meille olla vähän niin kuin eri asiatkin välillä, ruumis ja sielu. Hiranyagarbha on tosi iso termi, joka toistuu myös Upanishadeissa, koska ne viittaa sitten aina näihin alkuperäisiin samhitoihin, ja myös niissä Upanishadeissa, mitä me luetaan, niin Hiranyagarbha yhtäkkiä putkahtaa sieltä esiin. Ja se on termi, joka on...